Mun nimi on Marianne Murto. Ja mä oon Moona Räsänen. Ja meidän yritys MindMe, niin me työskennellään tiimityön kehittämisen parissa. Eli valmennetaan sellaisia tiimityön onnistumisen kannalta tärkeitä taitoja, kuten vuorovaikutustaitoja ja palautetaitoja ja johtamista. Käytännössä me siis autetaan tiimejä siten, että heillä on mukava tehdä töitä, hyvä tehdä töitä ja se johtaa siihen, että saadaan enemmän aikaiseksi. Joo, me niinku pyritään parantamaan sitä tiimin suorituskykyä tällaisella inhimillisellä ja kestävällä tavalla. Morjens, on Jussi Riuttu ja minulla on autoverhoamoyritys Ylöjärvellä, jonka toimialana on ajoneuvojen uudelleenverhoilut ja niiden korjaustyöt. Yrittäjäksi alkaminen oli oikeastaan perusedellytys, jos halusi autoverhoilualalle, koska Suomessa yrityksiä on suhteellisen vähän ja useimmilla ei ole mahdollisuutta palkata kokopäiväistä työntekijää. Me päädyttiin yrittäjyysboostiin silleen, että me oltiin TE-yrityspalveluiden asiantuntijan kanssa keskustelemassa Mariannen kanssa ja hän sitten ohjasi meidät tämän palvelun pariin. Yrittäjyysboostin suurin hyöty mulle oli ehdottomasti, että se rohkaisi aloittaa. Pistään paperit vetään ja aloittaa yrityksen. Ja myöskin siitä jäi paljon käteen ajatuksia siitä, että mitenkä jatkaa, mitenkä kehittää yritystä, lakiasioita, kaikkea mahdollista perustietoutta. Se oli erittäin hyvä kurssi mielestäni. Se oli oikein hyvä kokemus. Koen, että saatiin siihen yrittäjyyden alkuvaiheeseen paljon apua, että esimerkiksi kohderyhmän kartoituksen kanssa saatiin apua ja sitten myöskin paljon tietoa erilaisista verkostoista, mitä vaikka tässä Pirkanmaan alueella on yrittäjille. Joo, kyllä mä koen, että se on niin kuin varsin tärkeää, että saa jonkun täysin ulkopuolisen henkilö arvioimaan sitä niin kuin toimintaa ja niin kuin kyseenalaistamaan niitä semmoisia kysymyksiä, mitä itse on muodostanut siitä, että mitä ensinnäkin tekee. Et meidän jutut on varsin paljon kiteytynyt siitä alkuvaiheesta. Et kyllä siinä on ollut apuna se, että toiset sitä katselee laatikon ulkopuolelta. Yhteisboostia ei voi tietenkään sanoa, en sanoisi, että, se ei että kelle se ei sopisi, mutta erityisesti käsityöalan yrittäjille se on varmasti todella hyödyllinen. Yhden miehen pienyritykset varmasti hyötyy siitä kyllä, että no, mä suosittelisin kyllä yrittäjyysboostia ihan niin kuin jokaiselle tämmöiselle käynnistymisvaiheessa olevalle yritykselle. Ehdottomasti, että jos on niin kuin harkinnut tällaisen palvelun pariin menemistä, niin ehdottomasti kannattaa kyllä lähteä mukaan.